Tero! Hyvä linja vaan. Oi. Ai vittu, tää oli kyllä jotenkin arvattavissa ennemmin tai myöhemmin tulee. Ai vittu. Onks lämmintä? Oli. Nosta vaan. Onneksi oli neopreenisukat. Se oli ainoa mikä ei kastunut. Voisin tulla jeesaa, miten mä taidan. Ai. Se on siellä. Oota! Elikkeistä. Vittu mua naurattaa. Mun mielestä on jo tänä syksynä tehnyt tän reissun. Ei mun pitänyt enää kärmekusta. Temmi jäähdyttäjä, niin ei riittänyt enää. Se melkein niinku... Mä melkein suosittelen, että koitetaan, ettei laita taas käyntiin sitä, koitetaan vähän. Rökkää vapaalle sen. Meneekö? No kokeillaan mikä sinne meni. Tulisiko tälleen? Noniin. Ei se on kyllä vapaa. Nyt. Noniin. Olihan se. Voi vitun pyörä vittu. Äijä seisoo mun käden päällä. Olet se oli joku pieni juuri. Se olikin sun hauis. Se oli mun käsi. Mulla ei oo sukellus-sukkia. Vetikö se vedet siis? En mä tiedä, en mä usko, että se noin nopeasti. Mä sain just silleen jotenkin pidettyä sitä. Vittu. Oho. Avaas putsari, kato. Oota. Ei sieltä oo. Eikö se pois, se vesi tulee sieltä? No, Tää on reikä pohjas, kato. Nyt se on pystyssä. Katsotaan, onko siellä vettä. Ei oo. Ei oo. Helmi. Ei ollut paljon kiinni. No. Siis eikö tossa nyt tie tossa noin? Jossain. En mä tiedä. Tässä olisi kova pohja. Voisi ne ottaa joku nostohihna mukaan. Ei tässä ei mä tiedä. Mä oikeesti luulin, että päästään tuuppaamaan, mutta täällähän on ihan silta. Ei vittu, mä en tuu tätä siltaa. Mahuukohan mä pyöränkaan siihen hienosti? No ei. Se on siinä.
Oliks se liukas? Vittu. Miten vittu se noin liukas voi olla? Voi perkele. Jaa. Se on nyt siinä sitten. Ihan normi meininki. Nyt se lähtee koko silta. Ei tullut videoa. Eikö? Ei varmaan tullut. Mä yritin niinku painaa, mutta ei se ottanut. Onneksi oli pito. Tää oli ihan jees. Ollaan helpompi kuin ei taitais käyntiin. Sä voit vapaana vaan. No. Kun pidät vaan sieltä persistä kiinni, niin mä vedän sen täältä ja heitetään se tonne jokeen.